Joo, tässä taas. No, Maailmanpankki on nytten vähän pelästynyt tässä, että tämä pandemia voi aiheuttaa menetetyn vuosikymmenen tähän maailmantalouteen. Taas. Tai no, ei pandemia, mutta eurokriisit ja muut vastaavat. Eli ehkä tässä 10 vuotta sitten rämmitään taas eteenpäin. Ja seuraava kriisi on uusi velkakriisi todennäköisesti, tai eurokriisi tai muuta. Katsotaan nyt mikä se. Tai sitten velkakriisi tai eläkekriisi, koska rahaa ei ole. Tai siis korjataan. Rahaa on, mutta sillä ei ole arvoa sitten maksaa nämä eläkkeet. Ainakaan länsimaissa. No, mutta tämä on kai Maailmanpankin niin kuin huolestunut, että koronapandemia johtaa tällaiseen hitaaseen kasvuun seuraavan vuosikymmenten aikana. Mutta sano historian mukaan, jos ei nyt nähdä suuria ja tehokkaita reformeja, niin maailmantalous ajautuu vuosia kestävään kasvupettymykseen. Ja todennäköisesti ajaantuukin, koska kuka haluaa tehdä reformeja ja muutoksia? Siis sellainen, että jouduttaisiin oikeasti maksamaan velkoja, jouduttaisiin oikeasti rajoittamaan lainanottoa ja muuta vastaavaa ja elämää tulojen mukaan. Älä hulluja puhu. Siinä vaiheessa, kun alkaa tulla huonoja, niin ne jotka tekee ne, tällaiset päätökset, joko vapaaehtoisesti tai pakosta, niin kuin ainakin länsimaisessa demokratiassa lentää pihalle. Eihän äänestäjät sellaisia äänestä ehdottomasti, jotka tekee sellaisia ikäviä päätöksiä, joissa on niin kuin velanottoa ja tai rahan jakamista niin kuin rajoitetaan. No, tätä on vuosikymmeniä rakennettu, niin tämä tulee luultavasti tapahtumaan sinänsä. Eli tässä tämä, niin kuin Maailmanpankin sanoo, tämän hidastumisen johtuu matalat investoinnit, korkea työttömyys, koulutuksen alasajo ja osaavan työvoiman puutteen sinänsä. Tai, okei, myönnän tuosta kai sitten matalat investoinnit, koska ei ole mihin rahaa voi pistää, koska mikä ei mene ja ihmisillä ei ole ostovoimaa sinänsä. Sen takia se on mennyt pörsseihin, sen pörssikeinottelu, koska se on ainoa, josta voi saada jotain tuloja. Tai sitten se menee Bitcoiniin. Ja tässähän on nyt niin kuin, että kun korkea työttömyys ja muu, no tietenkin automaatio kehittyy koko ajan, niin en mä nyt usko, että se tulee paranemaan ja ihmisillä on niin kuin se älykkyysosamäärä juttu. Sinänsä jos mennään tarpeeksi alle, niin no, ei ole enää niin kuin töitä, joita ihminen pystyy tekemään, varsinkin niitä korkean osaamisen töitä. Ja niissä on taas se, että kun niistä ei haluta maksaa kaikille, ja niitä on niin harvoja, jotka pystyy siihen. Korkea älykkyysosamäärä sinänsä vaaditaan. Eikö lääkärinkin työhön vaaditaan se plus 115 pisteen älykkyysosamäärä, vai oliko se enemmänkin sinänsä, 120 tai muuta, ja niitä ei ole kovin monella päässä sellaista koneistoa. Joo, sitten tässä on naisten työllisyyden parantamista. Tietenkin, no tietenkin tulee ongelma, että lapsikato tässä tapauksessa. Niin, no, katsotaan, parantaa tämä vaan naisten työllisyyttä tässä vaiheessa. Ehkä sukupuoli kenties sinänsä, mutta tietysti nykyään voi, ihmiset voi rekisteröityä toisen sukupuolen, niin varmaan miehetkin hyötyy tässä vaiheessa. Katsotaan, miten siinä käy. Ja talouden monipuolistamista ja muuta vastaavaa. Ja osaavan työvoiman puutteen. No, niin kuin sanoin, mistä saat osaavaa työvoimaa, varsinkin Suomeen. Kuka haluaa tänne, jossa korkea verotus ja outo kieli? Puhumattakaan tällainen viehättävä ilmasto. No, ei todennäköisesti tule. Mutta Maailmanpankki niin kuin yleisesti sanoo tällaista, että mitä tulisi tapahtumaan. Mutta en nyt tiedä, että mitkä sen hoitokeinot, koska kukaan ei tykkää niistä hoitokeinoista. Koska tätä on vuosikymmeniä lykätty ja takuulla lykätään uudestaan. Ei niitä huonoja päätöksiä, tai siis huonoja päätöksiä. Huonoja päätöksiä tehdään koko ajan, mutta niitä ikäviä päätöksiä, joissa on huono seurauksena se, että esimerkiksi demokraattiassa länsimaissa, niin ne, jotka tekee niitä, niin lentää yleensä pihalle äänestäjien taholta, koska äänestäjät ei tykkää niistä, että olot huononee, vaikka se on luultavasti aika selvä tulos, mitä tulee tapahtumaan tänä vuosikymmenenä. Kysymys on vaan siinä, että minkälainen sotku tulee ja miten hyvin sitä lykätään sinänsä. Mutta lykkääminen on aika hyvä, mitä on opittu tässä viimeisen vuosikymmenen aikana. Kato, vaikka se eurokriisi ja muuta vastaavaa, aina voi lykätä ongelmaa kauemmas. Sitähän varten on rahaprintti ja Euroopan keskuspankki, joka lainaa miinuskorolla. Se on ihan hyvä juttu. Ja tulee takuulla jatkumaan. Siihen asti, kun se ei enää voi jatkua, mutta missä se vaiheessa se on, niin se onkin siitä aika hyvä kysymys. Arvaukseni on yhtä hyvä kuin itseni. Tässä kaikki. Jatko.